Karvinen. Syömään! Sano kun. Ei ikinä, Esko. Hukuta mut juustoon. Elämä täällä on lähes täydellistä. Mä, Esko ja mun palkaton harjoittelija Osku elettiin unelmaa. Okay, now have you ever been with a place? Toka iso vaaka! Onks sitä pakko kuuluttaa kaikille? Siihen hetkeen asti mun elämäni oli täydellinen kohokas. Ja kuinka ollakaan, se oli pian lässähtämässä. Taas mä näen unta. Läimäytä mua, Osku. Ei, yhä unessa. Tuli pelastaa teidät. Tuu, juniori. Sinä. Tää on Viki. Mun isä. Hei, mä joudun huonoon seuraan ja tarvii nyt apua. En näe sua vuosina sit, kun näet teet musta rikollisen. Ootsä hypännyt junaan? Mä en oo koskaan hypännyt. Hei, please, ei, au, kuumaa. Toi sattuu, au, au, au. Tuosku, meidän pitää pelastaa mun isä. Pudottakaa heidät! Oh, Cheddar. Mene mun top 26 juustoihin. Mm. Jos en selvii takas, kerro mun tarinaa. Osa musta haluis auttaa. Ei. Näin se oppii.